Hyvää torstai-iltaa. Tervetuloa takaisin mun kanavalle ja tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Tää video onkin taas vähän erilainen kuin yleensä videot, koska tässä ei näy vaan yhtä peliä, vaan yhteensä 5 erilaista peliä. Jos mä nyt en ole väärin laskenut. Tarkalleen ottaen näkyy pätkiä, ja nyt on ensimmäinen peli Lego Star Wars The Force Awakens, Pleikka 4-versio, tai PS4-versio, tietenkin edelleen, koska mulla on Pleikka 4, joten joo. Eli tätä pelaan pätkän ennen kuin laitan tauolle ja vaihdan tauon aikana sitten toisen pelin. Joo. Eipä oikeastaan muuta. Ai, paitsi se, että tää video saattaa tulla ulos huomenna. Mutta joo, ei oikeastaan muuta. Sanoin kuitenkin, että hyvää torstai-iltaa, koska nyt on torstai ja joo. No, anyways, mä hypätäänpä ensimmäisen pelipätkän pariin. Tämä taso on taso 2 tarinassa. Mutta ylipäätään niin kuin pelin tasoista tämä on kolmas, koska ihan ensimmäinen taso on Endorin taistelu, eli prologi. Ja se täytyy suorittaa ennen kuin näitä muita tasoja voi avata. Noin. Ja nyt mä oikeastaan jo laitankin tauolle tämän pelin osalta ja vaihdan tauon aikana toisen pelin. Tapaan teidät aivan piakkoin pelin numero 2 parissa. Ja se on nyt vähäksi aikaa. Moi. Yes, okei. Tervetuloa takaisin tähän videoon ja tervetuloa pelin numero 2 pariin, Lego Marvel Super Heroes 1, edelleen Pleikka 4:lla, ja pätkä, jonka näette, on tason 7 alusta. Let's go! Eli tämmöisessä pyörteessä nyt toistaiseksi matkataan. Hops. Ja tällainen Observa Toria
on, jos tuota pyörättä ei lasketa, niin tää on 7. tason ensimmäinen osa. Jos sitä pyörättä ei lasketa mukaan, niin tää on ensimmäinen osa. Jos sen äskeisen pyörtäen laskee mukaan, niin sitten on tason toinen osa. Mutta joo. Ei tästä sen enempää. Paitsi sen verran, että tämä taso tulee olemaan seuraavassa videossa tästä pelistä. Eli Lego Marvel Super Heroes 1 seuraava video on siis tulee olemaan tämä taso. Eli no nyt se lukee ranskaksi, mutta Bifrost Reception. Eli joo. Mutta nyt laitan taas tauolle ja tauon aikana vaihdan toisen pelin. Ja itse asiassa myös toisen konsolen, koska seuraava peli on Wiille. Tai Viille, miten vaan. Okei. Näin siis teidät viin parissa aivan pian. Yes. Tervetuloa taas tämän saman videon pariin. Ja tervetuloa uuden pelin pariin. Peli numero... hetkinen. Vähän pitää kelata. 3. Joo, peli numero 3. Lego Harry Potter vuodet 1-4 V-versio. Ensimmäisen vuoden, eli viisasten kiven, kolmas taso. Eiku hetkinen. Eiku niin, toinen taso. Out of the dungeon. Melkein unohdin, että kolmas taso on Jinx the Broom, eli se missä Harryn luuta noidotaan. Melkein unohdin sen. Muistin sen just tota, että tää onkin toinen taso. Mutta joo, eli kolmas peli ja tämän jälkeen vielä 2 jäljellä. Mutta vaihtamista ei enää tapahdu. Siis siinä mielessä, että konsoli vaihtuisi takas pleikka neloseksi, että nämä loput 3 peliä, tämä ja ne 2 vielä tulevaa, on kaikki viillä, että siitä ei tarvitse miettiä. Ja noin, tää pätkä alkaa olla ohi, joten keskeytän taas ja kohta näen pelin numero 4 parissa teidät. Yes. Yes, okei, tervetuloa takaisin tähän videoon ja tervetuloa pelin numero 4 pariin. Ja mä päätin ottaa tän nyt tota 4. peliksi, koska tää on ainut peli näistä, mitkä mä valitsin, missä mä en istu. Ja mä ajattelin, että mä otan viimeiseksi peliksi sen viimeisen pelin, missä tota istutaan. Tai istutaan siis, missä mä istun. Joten joo. Eli tää saattaa vaikuttaa vähän oudolta. Tai silleen, että jos mun ääni kuulostaa jotenkin vähän erilaiselta, niin se saattaa johtua siitä, että mä en istu, vaan no okei, nyt mä tota on polvillani, mutta mä tuun seisomaan, kun mä tätä pelaan, niin voi olla, että ääni kuulostaa vähän erilaiselta, tai silleen, että kuulostaa
Ihan sama, en mä yritä selittää tota, en mä yritä selittää mitä mä yritän sanoa, mutta tota, joo, eli jatkuu tota tällä pelillä Wii Sports. Noin, ja siinä olikin tota jo se pätkä, tai siis peli tietysti jatkuu tuolla näytöllä vielä, mutta en mä nyt koko juttua teille nyt tässä näytä. Vähän vaan niinku esittelyä. No fine, koska nyt näyttää, että on lyötävä, niin lyön nyt vielä yhden kerran, mutta sitten laitan tauolle. Yes, okei. Nyt keskeytän videon ja palaan aivan pian viimeisen pelin kanssa. Ja joo, tapaan teidät ihan piakkoin. Yes. Yes, okei. Ja tervetuloa vielä kerran tähän videoon ja tervetuloa pelin numero 5 pariin, Lego Star Wars The Complete Saga, ja joo, eipä oikeastaan muuta. Paitsi se, että mä nyt laitan hetkeksi vielä tauolle, jotta tota, te ette näe, että mihin tota, minkä elokuvan mä valitsen, tai minkä episodin. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen vai kutonen. Mä en spoilaa sitä teille tässä, joten mä laitan tämän tauolle ja jatkan sitten, kun, se, sit kun mä oon sillä tasolla. Okei, okay. Eli ihan kohta tavataan taas. Yes. Yes, okei. Okay. Nyt viimeistä kertaa tervetuloa takaisin tähän videoon ja tervetuloa takaisin Lego Star Wars The Complete Sagan pariin. No, nyt huomaatte, että olen avaruudessa, mutta nyt kerron, mikä on taso. Kyseessä on uuden toivon tai episodin nelosen viimeinen ja kuudes taso, Rebel Attack. Eli on aika ruveta tuhoamaan kuoleman tähteä. Ensimmäistä, luonnollisesti. Kas noin. Ja kuten huomaatte, ihastuttavista ja hiukan hankalasti ymmärrettävistä grafiikoista peli on vanha. Mutta ehkä juuri sen takia, että tämä peli on vanha, tämä on niin monen tota, pelaajan suosikki. Ja turha yrittää hämätä yhtään mun, koska tää on ehdottomasti myös yksi mun suosikkipeleistä.
jotenkin vaan tää vanhat Lego jutut vaan niinku iskee. No okei, muhun iskee ylipäätään Lego-pelit, mutta tää jotenkin vaan. Tässä on originaali, alkuperäinen Star Wars, alkuperäiset Star Warsit, eli 4, 5 ja 6, ja sitten noi esiosat, eli 1, 2 ja 3, ja ne muodostaa mun mielestä Skywalker-saagan. Tietysti se on vaan mun mielipide, koska okei, no ysin nimi jatko-osa trilogiasta, ysin nimi nyt on mikä on, mutta mä en näe sitä niinku osana sitä saagaa. Et mun mielestä tässä pelissä olevat, eli 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 on Skywalker saaga. Tai jos järjestystä ajatellaan, niin 4, 5, 6 ja 1, 2 ja 3 oikeastaan. Mutta joo. Eli. Tää video alkaa tosiaan olla lopuillaan, mutta ennen kuin mä annan loppuspiikin, niin mä laitan, mä tiedän, että mä sanoin viimeisen kerran tervetuloa takas, mutta mä en vaan voi hillitä itseäni, joten mä laitan vielä yhden kerran pauselle ja valitsen jonkun toisen tason, millä mä otan sen loppuspiikin sitten. Eli nähdään sen toisen tason parissa ihan pian. Se on vähäksi aikaa taas. Moi! Yes. Okei, nyt ihan oikeasti viimeisen kerran tervetuloa takaisin tämän videon pariin ja tervetuloa takaisin vielä kerran Lego Star Wars The Complete Sagan pariin. Ja joo. Eli yrittäkää nyt olla välittämättä tästä tasosta ja näistä hahmoista, koska ne ei nyt oo olennaisia tän. Tän kannalta. Vaan se on olennaista, että no okei, mä oon sanonut tän kyllä jo, mutta tämä video alkaa olla lopuillaan ja se taas tarkoittaa sitä, että mun on aika antaa loppuspiikki. Ja mä koitan löytää tästä tasosta hiukan rauhallisemman kohdan, missä mä voisin tehdä sen ja saattaa olla, että kerään minikittejä, mutta se ei se ei nyt, sille ei voi mitään. Okei, no rauhallinen ja rauhallinen. Galaksissa on sota ja pommeja löytyy ties mistä. Niin täyttä rauhaa ei voi tietenkään saada, mutta täälläpä ei ole Graeviusta, niin joo. Okei, eli tällaiset pelit, tai nämä pelit, oli tässä videossa ja ne hahmot, mitkä näitte, ne näitte tähän vielä lisäksi yksi custom tehty hahmo,
Nimi on nyt tietysti aika outo, mutta en ehtinyt parannella niin tollanen nimi, mutta joo, custom tehty jedi vielä tähän, mutta joo, no joo, nyt taas alkaa sanat, en oikein löydä sanoja, mutta joo, oon varma, että tästäkin pidätte ja todennäköisesti tulee huomenna, eli 27.5. Voi olla, että tulee vielä tänään, mutta itse pidän sitä varsin epätodennäköisenä. Mutta niin, eihän sitä voi tietää, että jos tulisikin tänään vielä ulos tämä video. Aika todennäköistä, että tulee huomenna, mutta teille sitten selviää, kun tämä tulee ulos. Ja mitä seuraavaan videoon tulee, siis läpipeluvideoon, niin tulee olemaan Lego Harry Potter ja Phoenixin kilta Replay osa 2. Eli Lego Harry Potter vuodet 5-7 pleikka nelosella. Joo, ei tässä oikeastaan muuta. Nähdään sitten, tai tavataan, nähdään on vähän erikoisesti sanottu, mutta tavataan sunnuntaina, eli 29.5. Se olisi moikka, moi ja peace out.